Ei vittu, menikö se maali? Meillä päin ei kyllä maalikataan maalia. No ota siitä vitun neiti. Tiedätkö mikä on maailmasta? Se on tää näin. Et täältä tullaan ja... Ui vittu ihan veskari. No vittu paska. No ota tosta krosti. No ota sit siitä. Oi sattuks sua? No voi menikö sun ranne? Menikö sun ranne? Ei se tsekki niinku sinä. No ota siitä sit vittu, jos ruvetaan kovaan peliin pelannut. Ei mene vittu siniviivasta vedot. Ei sä tiiä ikinä. Ihan oikeesti. Älä naureita vittu. Mikä vittua? Ota siitä kohta, kato. Ota tosta. Ota tosta. Ota tosta saatana. Vittu nyt juo. No niin, välttävä. Vituttaako? Meillä on 2-2. Ei todellakaan! Vittu. Älä huuda, hei. 2-2 toiseen erään. Älä huuda. Video, ota nyt vittu se kamera. Hei. Ota vittu se Ei ota kameraa. Ota vittu se Mä otin valokuvan vaan. Ota vittu se video. Mä otin valokuvan vaan, hei. Ota vittu se. Nyt on porno. Vittu kohta tulee. Ei vittu, mä en saa panta yhtään näin päin. No niin huude. Nyt sä oot ihan purjeessa. Varo kova peli. Noin. Jääks jokainen äijä? Jätkä jää ku vittu. Oi vittu. Mitä se jää ku vittu? Äijä jää ihan oikeesti, kun Tepsi mies tänään. Ai Tepsi jää, niinhän se jää. Mies miettis kentällä. Ja Jaakeri! Jaakeri! Kyllä orpitti. Jos tommosen Jaakeri. Jaakeri! Oli, Jaromir. Vittu, Hude, mikä se oli? Nahka! Se oli se nahka ja kärkimiina. Kyllä. Ja nahka. 2-3. Jaakeri on oppinut Noin, päin 2 mulle. Ota tosti. Noin. Ota vittu